Hei. Se on oikeesti voi olla tosissas. Mä tiedän, itelläkin on aina joskus välillä semmosia maailman parhaita ideoita, mutta ei tarvita, että ne välttämättä on maailman parhaita ideoita, kun sä tiedät, että meitä ei. Oikeesti. Häh? Et oo tossa. Vittu. Lopeta toi. Mä oon ollut siellä ja tehnyt sitä, mut jos joku kysyy, niin mä en oo tehnyt mitään. Ja sama toisinpäin, eli en tuu sano sanaakaan sitä, mitä ehkä tiedän tai näin. Kato, pelimiehet pitää tiedot ominaan, koska vähemmän älykät on omiaan omimaan muiden tietoja ja jakamaan niitä kuin omiaan. Ja sitten joku lähtee pitää lomiaan. Ja niin edelleen, joten leijopojat ei peleile. En tiedä kaikkea, mut yhdestä jutusta on varma. Jos et osaa käyttäytyä, niin sut saa kiinni karma. Sua ei varmaan kiinnosta karvan vertaa, mut on sanonut tän jo vaikka kuinka monta kertaa. Rauhoittu ennen kuin joku rauhoittaa sut, tai poliisi tulee ja raudottaa sut. No se mitä sä teet ei kuulu mulle yhtään, mut hei, älä nyt vittu oo tyhmä. Hei, älä nyt vittu oo tyhmä.